kaikille ja tää päivä on vähän erikoisempi ja tälleen. Me ollaan Sampan kanssa lähes nyt Aktion parkkiin. Kattokaa tätä säätä niinku täällä. Pidä sieltä. Kattokaa tätä säätä. Ei me voi mikään mummon trampalle mennä, niin kattokaa tätä säätä oikeesti. Tuolla on niinku sataa. Ihan märkä kaikki. Tää on satanut koko päivä. Uudesta aamusta asti ja alkanut, niin ei tänne muutakaan tekemistä ole, niin me mietittiin, että mennään nyt tonne Aktion parkkiin. Siellä on ihan, on nyt joku superparkki ja nämä paremmat, eikö ne? Mm. Me mennään sinne, se on ihan tarpeeksi hyvä, siellä on ainakin hyvät rampat ja tälleen. Jos te muistitte silloin joskus, kun me kuvattiin se video, niin se on se sama mesta. Me mennään sinne, meidän mummo tulee nyt hakemaan meidät, niin ja meillä on nyt massia tossa ruokaa ja tälleen. Massia tulee, kello. Ja kattokaa mun huppari, tää on tää. Tubekon huppari. Mä oon käyttänyt tätä aikaisemmin, koska tää on ollut vähän iso ja täällä on ollut niin kuuma, niin mä en oo tätä käyttänyt. Mut joo, sit tuolla on Sampan kaveri tuolla parkissa, että se tulee näyttäytyä tossa videolla kanssa, se oli ihan innoissa. Toi yksi parkouraa tuolla nyt. Mut jos oli siitä viime videosta, mä näytin oikeesti ihan rotaltsiin kaikki sanaa. Mä tiiän, mä näytin. Mä tulin just koulusta, niin mä olin vähän rotan näköinen. Nyt laitetaan olla swagei niinku kaikki, piirtää tälleen huppu. Mut joo, me nyt lähetään sinne. Nähdään siellä. Mä kuvaan viimeistään siinä ulkoon tai jossain. Joo, nähdään. Moi. Mitä vittu se Jonne? Heillä siinä. Mä tultiin äsken tänne Aktion parkkiin ja me ollaan nyt hypitty vähän aikaa täällä. Me ei ole mitään kauan aikaa. Eikö me tyytään puoli tuntia varmaan? About puoli tuntia. Mut jotain tyhmää mä en ottanut sit mun mikä se on sit gorillapodi juttu, koska mä vaan pientät nyt kädestä tälleen. Ja siksi me otettiin limsat ja juustamperit. Meillä on vaan 10, me ei otettu kuponkiin, niin meillä ei siksi riittänyt nää rahat. Joo, mulla on taas tää tunne, että juttu tuntuu ärsyttävältä, että kaikki kyttää, mutta tähän pitää tottua. Mut joo, me lähdetään nyt sinne, me kuvataan nyt sieltä Aktion parkista tai juttuu ja tälleen, että nähdään siellä. Joo, litfan, skert. Joo, nähdään siinä. Oh,
saakeli. Tälle freestyle rappi. Kiekkoi! Läpy! Niinku vähän, Years later. Joo, me ollaan nyt lähes täältä, koska no oikeesti me oltiin vähän yliaikaa. 16.45 meidän piti oikeesti lähteä ja me oltiin, kello on nyt varmaan vähän yli 5 tai jotain 5, mä en tiedä. Mut me lähdetään nyt täältä ja joo, oli oikeesti kivaa. Tää on vähän tällainen räppänen tai tällainen, on tää ihan hyvä, mutta on nyt oikeesti kun aktion tai noi superparkit on noin parempi. Meidän mummo tulee nyt hakemaan. Varmaan vielä kuvaan tuolla kotoon. Kyllä mä kuvaan. Mut joo, me nyt nähdään viimeistään kotona ja joo, nähdään siellä. Moi. Kattokaa, tosi kiva sää täällä. Niin, täällä on satanut koko päivän ja sataa vieläkin. Joo. Niinku tosi kiva sää. Tää linssikin meni ihan märäksi. Täällä on niinku ihan best sää, eiks niin? On. Mä olin jo aloittamassa editoimaan tätä videoa. Sitten mä muistin, että niin mun pitää tehdä lopetuskin tälle videolle. Mut joo, mä nyt lopettelen, että toivottavasti tää oli hyvä video. Tää oli vähän jonne. Tää oli oikeesti vähän jonne video, mut oikeesti. Mä toivon, että tykkäsitte. Toi oli taas vähän tommos video. Me ollaan lähdössä ensi viikon lauantaina. Meillä on salibändipeli. Me mennään Lahden sinne trampoliiniparkkiin. Jos jotkut tietää sen, niin me mennään sinne. Niin, sinne voi tulla jotain moikkaa, mut mä en kuvaa sieltä, koska meillä on salibändipeli, niin mä en todellakaan kerkeä kuvata. Mut tää oli nyt tällainen päivä, että kiitti kun te katsoitte ja tikatkaa videosta. Olisiko 250 likeä? Se olisi siistiä, 250 tykkäystä. Joo, ei muuta, että nää sossu videossa se on.